Olemme Ketolan kylässä, Ketolan tilalla Liedossa. Olen 3. isäntä. Olen tämän tilan jatkaja, enemmän tomaattipuolen jatkaja, mutta olen myös mukana veljeni kanssa tässä viljelytoiminnassa. I live here. I have been born here. I know this area quite well. Aloittelin viljelyä, kun Suomi liittyi EU-hun 1995, niin siihen verrattuna mitä isäni aikana viljeltiin, niin aikamoinen muutos on tapahtunut monessakin mielessä ja ilmastollisesti tietysti pitää ottaa huomioon mitä lajeja viljellään ja lajikekohtaisesti ihan pitänyt tehdä muutoksia. Tietysti tämän seudun pahin vitsaus se, että keväällä on hyvin kuivaa. Viljelymetodien muutos ja ehkä suurin on ollut sitten suorakylvöön siirtyminen. Ja olen maaseutuyrittäjä tällä hetkellä. Luulen, että haluaisin sanoa, että nuoremmille sukupolville, että olkaa toiveikkaita. Että on alkanut huomaamaan sitä jopa nuoremmissa esimerkiksi opiskelijoissa ja muussa, että ollaan aika toivottomia. Että luullaan, että haaste ilmastonmuutoksessa on liian iso ja me emme pysty vastaamaan siihen. Ja sitten se aiheuttaa sellaisen epätoivon tunteen, voisi sanoa. Ja sitten ei tehdä mitään, mutta sehän ei ole ratkaisu, että nostetaan kädet ilmaan eikä tehdä yhtään mitään. Että kumminkin pitää toimia ja yrittää kumminkin pärjätä täällä. Leipäviljaa suurimmalla osalla alasta ja sitten on kasvihuoneita 5300 neliötä ja siellä on tomaattia. This year has been a very good example what will happen. It has been awful dry. And so we have to adapt many things. But first of all, because I'm a crop researcher, I think about the plants, how we should choose right plants so that we can get the yields. And I think I stressed the winter type of crops which are sown in autumns. We have a couple of, for example, winter rye, winter wheat, caraway, but we could have more. And we as a researcher, we are working, for example, with winter oat, winter faba beans, and also some semi-natural crops we could use, for example, much more. These are quite new thinking, but if we think about the nature, we see a lot of crops growing there. So we could select some of the most interesting crops from the nature and start to cultivate them on the field. Kasvien valinnalla, eli siirrytty syyskylvöisiin, syysruis, syysvehnä, sitten on monivuotisena kumina ja muuna tämmöisenä kasvina olisi härkäpapua ja sitten keräjäkasvien käyttö tietysti. Ja sitten kun meillä on tämä laskeutusallas, niin siihen olemme varautuneet kuiviin aikoihin, että pystytään kastelemaan sitten sillä vedellä tomaattihuoneita. So there are solutions for this situation, but of course it needs research and it needs a kind of systemic transfer so that we think about what type of crops we should select and so that we can continue the farming.